Kippis. Kippis. Arvatkaa, missä me ollaan. Tää on ihan huippupaikka. Siis kuten näette vaatteista, niin ei olla missään ihan lämpimässä paikassa, vaikka sisällä ollaankin. Sauli, kerro, missä me ollaan. No me ollaan nyt täällä meidän Dancing on Ice-studiolla ja nyt me ollaan meidän takahuoneessa. Ja täällä on meidän kaikki nimikoidut pukukopit, vähän tämmönen high school-meilinki. Täällä ollaan kaikki rivissä ja täällä mistä aina vaihdetaan vaatteet ja fiilistellään ja tota niin. Tuolla meillä on pukeutumistilastoa takana ja... Täällä on sun oma kaappi. Mitä täältä löytyy? Täältä ei löydy nyt mitään. Mulla on itse asiassa treenikamat tuolla toisella puolella, koska täällä ei ole, kun meillä on lauantaisin. No se on tämmönen matka. Mikä täällä? Se on ihan mun onnenmaskotti. Ja sit täällä on ihanat tällaiset, kaikilla on tämmöset kengät sitten, että kun luistimet rupee painaa jalkaa, niin sit voi ottaa tuollaiset kengät alkaa. Mutta täällä me ollaan lauantaisin sit kaikki, että täällä on nyt lämmitykset päällä, että säästetään sähköä. Niin just. Niin. No niin, katsotaan mitä muuta täältä löytyy, koska täällä on itse asiassa ihan kiinnostava nähdä täältä, missä, koska tää on niin glamour toi jää kaikki, niin tämähän on niin makea. Täällä teillä on siis juotavat kaikki, joo, että pärjäätte sitten tommosia lämmikä viltejä. Kyllä. Noniin. Ja sitten tässä, tässä on heti kun tullaan tästä pukukopelta, niin tässä meillä on tämmönen niinku lämmittelytila, että tästä sit juostaa vähän lenkkiä ja tehdään noita kuivaharjoituksia, eli nostetaan kuivalla, voidaan treenata nostoja. Mun pitäis näyttää sun kanssa. Mut siis täällä nyt vaan venytellään ja näin. Ja sit tosta löytyy vähän käsipainoa ja kahvakuulaa. Okei, näytä ja mulle joku nosto. Hyppynaroa ja... No, näytä! Mitä te teette? No siis mun pitäis mennä tästä, me oltais tämmöisessä otteessa. Joo. Ja sitten ja sitten saatat laita tästä tänne. Ja sitten tällä kädellä, niin mun pitää tästä sitten sotkuttaa. No, mä voin ottaa sut tuohon polvelle tästä. Noniin. Näin. Ja sit sä voit päästää tän käden irti, toisen käden irti. Päästä tän, joo. Oi! Wow! Joo. Hei, super siis. Meistä vois tulla jäännanssi paljon. Ei, ihan. Joo. Siis me ollaan nyt jo kohta, melkein jo. Täällä on siis painoja ja kahvakuulia, joo, ja täällä treenataan siis tulevaa lähetystä varten. Tässä on meidän taitoluistelija pari, joka tulee sitten seuraavaan numeroon tekee huikeen esiin. Näyttäkäs meille vielä äskönen, se oli niin hieno. Mä vaan yritän olla. Mä en oikein osaa niitä asioita. No mutta teet tulla näkee sitten lauantaina. Joo, tulee. Niin. Joo, tosi kivaa. Nähdään semmoista oikeeta jäätä. Nimenomaan. Niin just niin. Just niin. Oliks hauskaa? Oli hauskaa, mutta kyllä vähän jännittää. Niin, varmaan se, että mutta varmaan tuohon seuraavaan sitten vähän vähemmän. Joo, niin. Kyllä, kyllä. Me voidaan kuvata teitä vähän, kun te teette jotain hienoja juttuja siellä. Kohta jäälle kumminkin. Joo, mennään, niin me kuvataan teitä sitten. Just niin. Joo. Sitten tuolla on toi taukopaikka tosiaan. Mitä te teette siinä? No se on Polarin piste, syödään juusto. Eli te odotatte niin sitten tuossa aina niin kuin viime lauantaina otin siinä justin lasin kuohuvaa. Okei, no niin just. Ohjelman jälkeen. Sitten tässä on maski. Mä toivon, että ennen lähetystä. Joo, ei. Tässä on maski, eli siellä laitetaan, kun tuossa sukee hiukset, mutta täällä laitetaan pääsääntöisesti meikki. Eli mihin aikaan sä tuut maskia meikkiin silloin? Naiset tulee tänne 9 aamulla lauantaina. Joo, ajattele miten aika sinne. Ja miehet tulee 11, että me ollaan täällä lauantain koko päivä. Mitä te sitten teette? Sen jälkeen kun te olette maskissa ja hiuksissa käynyt, sitten niin tässä on kenraali, että katsotaan valot ja kaikki, ja sitten on vielä kenraaliharjoitus ja näin. Että kyllä sen saa menee koko sen päivän. Että se meni viime lauantainakin tosi nopeasti. Vau. Wow. Ja sitten on siis tuomarit ja juontajat täällä. Joo, ne löytyy sieltä. Sitten mikäs täällä on? Tässä laitetaan hiukset, että tässä on 6 paikkaa ja onkohan tossa nyt 4 vai 5 hiuksien laittajaa sitten lauantaisin. Sullahan tossa tukas menee ainakin 2 tuntia. Niin ja sit mä oon vähän semmonen, kun se ruvetaan laitteen, sit mä laitan loppupeleissä kuitenkin. Ite? Niin. Sitten tätä puhutaan meidän taloksi, mä en tiedä, siellä on varmaan porukkaa sisällä, mutta... Tuolla te syötte ja... Tuolla me syödään ja siellä on tuotannon tyypit aina ja siellä on sitten koneet ja kaikki. Ja tää paikka on semmoinen, mikä pidetään aina lämpimänä. Nyt siinä on ovi auki kyllä, mutta tota... Mä voin kertoa, että täällä on oikeasti tosi kylmä, koska kun me mentiin tonne ja Sauli heti tarvitsi meille kahvit, niin siellä oli niin lämmin, että sitten mä halusin jäädä takana sinne. Takana siis valtavan kokoinen sauna, mutta siellä on itse asiassa just meidän koreografi nyt saunomassa, niin me ei voida mennä sinne. Mutta siellä on semmoinen, ihan semmoinen, mihin mahtuu koko meidän porukka plus tuotanto, että siellä on hillitön sauna. No oletteko te käynyt siellä jo? En mä käynyt, mä oon ottanut siellä pienet päikkärit vaan. Saunassa, oliko se lämmin päällä silloin? No joo, siellä on lämmin. Eikö Stefan ookin saunassa vissiin?
Joo, onks, se, onks teillä täällä joku oma koira täällä mukaan? Täällä aina? Täällä on tämmöinen maska. Oi. Hei, ja nyt tiedättekö, me päästään sinne, mistä, mitä te varmaan odotatte, että me päästään suoraan jäälle. Ja siellä itse asiassa luistelee tällä hetkellä Susanna Ruotsalainen treenaa lauantaita vaan. Mennään kattoon, nimenomaan. Susanna. Just niin. Ja täällä tulee tuomaripöytä ihan ensimmäisenä. Voi täällä, kattokaa nyt niin kaunista, täällä luistellaan, voi että. Ai, kato siellä, ne tekee just sitä, mitä me äsken treenattiin. Oi, ihana. Oi, hyvä Susanna. Yes, wow. Ihana biisikin, voi ei. Mä menen voin tuohon tuomaripöydän ääreen arvostelemaan. Tuuks säkin sinne? Mä annan, joo. Susanna, 10 pistettä. 9.5. 10. Hei, mitäs meidän tästä treenit? Että se meni? Niin. No tänään pystyt, tänään on torstai ja tänään itse asiassa hiotti vasta tuohon loppuun. Meillä on ollut tuohon loppuun vielä liikaa. Me ollaan kokeiltu 3 eri. Ai. Niin vähän oli pikkusen paniikki, että mitä me siihen keksitään. Se oli siis niin hieno. Siis se oli niin hieno, oikeesti mä menisin itkeä, se on niin koskettava, niin. Ei mä en kestä. Mistä nyt Susanna taas nosti riman tonne kattoon? Elä, höpö, sinä ja sinun piruet. Hei, ole nyt niistä, katsotaan oikeesti. Niin perseilleni tuolla kuolle. Ei, sä tee ja sit sun akselit ja nämmöset. Akselit, en mä ikinä ois hypännyt akselit. Mut sä hyppäät, mä tiedän sen. Mä tiedän. Mutta tuo pirutti on ihan huippu. No siis niin, ja paljon muutakin. Sauli on kyllä tosi paljon kehittynyt, mutta pirut, niin kuin teidänkin toi show on, se on ihan mieletön. En tiedä, kun on nähnyt. On siinä muutama kohta, mitkä voi mennä ihan oikeasti jännityksessä. Niin mitkä on pahimmat? No kaikki nuo kolmoset tuossa. No ihan yksinkertaisetkin liikkeet oikeasti, kun jännittää. Niin tuo joka alkupyöräyskin saattaa lähteä luisti niin kuin alta. Niin. Ja sitten tämä... Niin kuin se keskittyminen on niin toista siinä niin. Suorassa. Kun mä joudun tuossa tekemään tuon vauhdilla tässä tämän sisäkolmosen. Sitten tuolla. Ja sitten meni mullakin kauan aikaa, kun mä opin. Ja sitten tuolla mä teen ne niinku ulkokolmoset kaksi peräkkäin semmoista niinku piruetta. Tai semmoista niinku niin. Joo. Niin. Ne on pahoja mut siis. Mut se oli niin hieno, että noin niinku, sulla on noin sirklaukset. Mut sulla menee ja sitten niin sä oot niin uljas tälleen. Sä saat tosi hienosti, sä oot niinku liikkeet näyttää sujuvalta. Se näyttää liian helpolta toi luistelu nyt teillä kahdella. Siis niinku tiedättekö, että nyt se näyttää siltä, että se on oikeasti helppoa, niin vaikka se ei oo. Se ei oo, kun mä odotankin sitä hetkeä, että se tulisi niinku ihan tavallinen perusluistelu nyt tuntuu. Eikö tunnukin semmoista, että se ei niinku, alku oli sekin haparaa? Joo. Nyt ei enää semmoinen niinku hirveä jää pelko eikä näin. Niin. Mutta sanotaan, että kyllä se on koko ajan semmoista niinku ajattelemista päässä, että ei ne jalat toimi edelleenkään, ellei ajattele. Ei. Ja sitten välillä niinku luistinko vähän herpaantuu, niin terät on miten sattuu ja sen jälkeen saat sitten naamallaan. No, ootteko ollut monta kertaa naamalla? Ei nyt hirveästi. Ei niinku älyttömästi, mutta Leuka kävi kyllä eilen niinku oikeesti. Mä kerkesin kädellä ottaa, me kokeiltiin semmoista liikettä, joka me ehkä tullaan kyllä tekemään, mutta meidän piti jo tähän yrittää, mutta se on liian kunnianhimoinen. Niin... Ai. Vähän epäonnistui meidän eka yritys sitten, tämä meidän koreografi sanoi, että tätä ei nyt tehdä. Koska mä kävin oikeesti, niin... Säästätit. Mä olin näin lähellä, että mä lyhyt täysin leukaa. Älä nyt enää, mä otin niinku kädellä vasta. Niin. No mä menin eilen mennä tuolta niinku lavalta tästä ulos meidän kanssa, ihan niinku tonne noin. Oikeesti? Joo. Älkää nyt teloko itteenne kuitenkin. Te olette niin kunnianhimoisia molemmat. Sehän tässä nyt onkin. Kuinka paljon olette menettäneet jo yöunet tämän takia? Oi, kuule monet yöt. On valvottu. Koetas mitään muuta aattelkaa kuin luistelua. Ei. Unessakin, kun niin. Laittaa joku niinku biisin soimaan, niin eihän me muuta tee, kun mä käyn sitä koronaa. Joo, ei. Lähtee saman arvaa tien. Alkaa, kun se tulee niinku jo korvista. Laitat silmät kiinni, niin. Lähtee saman niin. Tien sirklaten taakse. Ja painajaisia näen siitä. Joo. Ei kauan. Paljon no koko ajan tässä elää semmoisessa pienessä niin. Paineessa. Mm. Niin, varmaan. Niin. On ihan oikeesti. Niin, koko ajan et sä pysty missään kohtaa oikein niinku... Niin. Ajatukset on niin tässä. Ja te treenaatte tosi monta tuntia päivässä, sekä täällä että sitten Helsingissä. Ei me olla silleen tehty. Meillä on ollut vain yhdet päivät, mutta... Mutta siis yleensä tuntia 3 tuntia, vaikka mä haluaisin kyllä vähän enempi. Mm. Mutta sitä ei jaksa. Mutta sen, sen huomaa ne vikat tunnit, niin ei se ole sitten enää niin. Ei olekaan, sitten tulee loukkaantumisia. Oikeasti niin. Se liikaa on liikaa, koska jalat väsynyt, on niinku aivan väsynyt ja sitten sun liikkeet menee, niinku, sitten sulla jää itse asiassa huono mieli, koska ne ei onnistu enää ne liikkeet. Se on muuten, että se on aina hyvä lopettaa siihen, että menee kerran hyvin ja lopetat siihen. Niin, aivan. Etkä aika yritä liikaa. Hei, sitten kylki, mitäs kylki voi? No onhan se, tässä on nyt tehty semmoisia nostoja, että...
harjoiteltu. Se oli kyllä äskenkin taas aika semmoista. On se on ihan niin kuin ei siihen voi silleen koskea, mutta ei se kyllä mä pystyn tekemään kaiken. Okei, no hyvä. Ja sit Sauli, sulla on joku jalkaongelma. No siinä se joku patti on rustuttuna. Joku, en mä tiedä mikä kaiken se. Kaiken maailman vaivoja. Kaikilla on jotakin, niin. Ettei tässä passaa valittaa. No niin. Hei, sanokaa, kertokaa vielä tuosta näistä biisivalinnoista. Teillä oli aivan ihana biisi. Miksi te valitsitte tän? No, tää on semmonen niinku, siis mun mielestä on äärimmäisen kaunis kappale. Sitten kun mä oon sen kuunnellut pois. Ihan. Niin mä annan sut pois vaikka sattuu. Mm. Niin silloin kun mä oon kuullut tämän eka kerran radiossa, niin mä oon ollut semmoisessa elämäntilanteessa, että mä niinku alkoin niinku suunnilleen itkettään, kun mä tiesin, että mä ehkä joudun nämä sanat vielä sanomaan ja laulamaan. Et se oli vähän niinku ennakointia mun elämästä. Mm. Niin se on vaan ollut niinku niin. Mm. Joo, mutta siis varmaan kaikille tuttuja tilanteita, niin tosi koskettava. Mä melkein äsken itkin, kun sä aloit. Toi on niin jotenkin kaunis toi teidän koreografia. No sepä just, että kun mä toivon, että kato, sitä olisi niin hyvä luisteleen, että pystyisi tulkitsemaan, koska se on niin tärkeä, niin mä haluaisin olla niin kuin varma luistelussa, niin. Että mä voin oikeasti eläytyä siihen, mutta sitten se jännitys siihen, niin se voi se tulkinta jäädä. Se niin. On totta. Ja miten Sauli? Se hemmetin jännitys. Mm. Se niinku pilaa. Et en tiedä mitä. Niin. Ja teillä on Pepe Wilberin aamu. Niin, onko kaunis? No niin. Mulla yksi kaveri ehdotti kerran aikana, että aamu, se on moni tykkää, kun se on kaunis. Mä tykkään, mulla ei mitään sen kummallisempaa tunnesidettä siihen biisiin, mä oon vaan aina tykännyt siitä biisistä. Mm. Että on niinku, että aamuista, että oot tykännyt erityisen niin. Aamuista tykkään aina. Aamuthan on mun juttu, hän on aamu aina. Aamuthan on niin virkeä. Niin kuin Lohdissakin oltiin, niin aamut oli todellakin joo. Ollut. Ollut. Mun juttu. Mä oon sinne aamu. 12 hereille. Joo, aamu. Että ihana. Ja sit varsinkin täällä pimeässä jäähallissa, niin ai et aamu. Niin, joo, just näin. Hei, mutta mites nyt jos lauantaina toinen kerta, niin onks helpompi jo kuin eka? No, en mä kyllä vielä osaa sanoa. Mulla on taas niinku ruvennut tälle hiipumaan taas, se tuolta se taas lähtee, se jännitys tuli kolkuttelee oven taakse ja nyt se sieltä taas kuulee lähtee. Niin mietin yli huomenna. Niin, mutta meillä on Susannan kanssa sellainen, me ollaan kahdesta otettu sellainen, että meidän pitää niinku toiselle koko ajan toista, ei jännitä yhtä. Niin. Ei jännitä. Sitten käy vähän tuolla käveen. Jännittääkö se? Sitten me käydään tuolla vähän käveleen tuolla takana. Niin käydään, niin. Joo, no niin. Hei, mutta ihanaa, me nähdään sitten lauantaina mitä tuleman pitää. Joo. Kyllä. Onnea molemmille. Kiitos. Ja kiitos Sauli, että tulit sun tutkaan vieraaksi. Kiitos, sä tulit tänne Sipooseen. Ei vaan, Susanna, kiitos. Sä olit nyt meidän tutkan vieraana tietämättä tästä ennalta. Niin oli, en tiennyt mitään. Just näin.